Thank you. Very good. So let's start from there. Alright. Sama toimii teillä. Ja mona kun soittaa, niin voit välillä jos on luontoa, niin kääntää päätä niin kohti kameraa tai siis tonne suuntaan. Niin kuin. Ei ehkä ihan noin, mutta sillä, jos soitat, niin kuin, katot niin kuin oikeeta kättä jonnekin tonne. Thank you.
suuntaan kuin Windows.